Se on kertomus vaatimattomasta ja ujosta valtion virkamiehestä, josta sattuman oikusta tulee sotaministeri 12-puolueisen tasavallan hallitukseen. Se on myös koominen tarina siitä, kuinka valta käy päähän kuin häkä ja kuinka sen puristuksessa viaton saattaa turmeltua. Käsikirjoitus on Aarne Tarkaksen ja Pentti Unhon, ohjaus Aarne Tarkas. Pääosissa muun muassa Pentti Siimes, Heidi Kruun, Hillevi Lagerstam ja Tarmo Manni. Imorgon på måndag klockan 19.00 har vi en tv-pjäs som heter Allt är väl. Huomenna maanantaina kello 19.00 on vuorossa TV-näytelmä Kaikki on hyvin. Se kertoo vanhuksesta, jota tämän pojan perhe on sijoittamassa vanhainkotiin vastoin vanhuksen omaa tahtoa. På fredag klockan 17.00 Språka juttu och klockan 17.40 viikkokatsaus som är inte textat på svenska. Perjantaina kello 17.00 juttuohjelma ja kello 17.40 suomenkielisen toimituksen ajankohtaislähetys viikkokatsaus. På lördag klockan 10.00 Lilla tvåan. Klockan 10.30 10 gudsbud, det 8:e budet. Och klockan 10.45 viikkokatsaus. Lauantaina kello 10.00 Pikku kakkonen, kello 10.30 10 käskyä sarjasta 8. käsky ja kello 10.45 viikkokatsaus. På söndag har vi ett program som heter Finländska höjdpunkt.